Niin matka. Mä katsoin, että olette lähdössä johonkin. Niin sä katoit. Niin. Täällä on pakerinteri pakattuna ja talavi painaa päälle ja... Joo. Mä en tiedä. No joku voi sanoa, En mä ainakaan tehnyt mitään. Ei se mahu tuolta. Ei saakeli. Ei mahu. Miten? Ei puhettakaan. Kilipuri on kyytisä ja Mikä on niinku... Syylläri ja lohkohalaakin koveet sisällä. Niin, olisiko Ahdin päivitys? Ahdin päivitys? Ahdin päivitys. Vie Pyry Takkuselle, PT Racingille, Kalajoelle ja mä vien sitten yhden kurmoottajan tuossa samalla. Joo. Tuohon Särkille. Hommihin. Katsotaan kauanko mä jauhan purkkaa nyt aina videoilla. Ennen palo sesteri. Naurettavaa tuommoinen. Eikö oo? Heikkoutta. Heikkoutta on lopettanut Joo. tupakoinnin. No et sä viittis tätä miestä esitellä. No se on Lasse. Lasse vaan. Mikä virka sillä on tässä Se on- järjestelmässä? Se on Black Smoke Racingin ensimmäinen täysipäiväinen työntekijä. Ohjelmia tehdään, kehitetään erilaisia viritysosia. Tarjotaan erilaisia virityspaketteja. Kuulostaa niin viralliselta. No mutta sitähän se on. Kyllä se on. On. Joo. Joo. Mä oon se epävirallinen osuus tästä, sä oot touhusa ja Lasse on se virallinen. Joo. Voi sitten katsoa asiaa. Ei sun tarvi nyt tudella kaikkea tietoa. Tämä leikitään semmoisen YouTube-videoksi, niin se sitten tulee, kun sä katsot tää video pitemmälle, niin siellä tulee sitten vastauksia. Ei niitä voi heti kaikkia, tiedäkö, juonipaljastuksia heti näin ensimmäiseen minuuttiin laittaa. Okei. Niin nyt lähdetään. Let's go. Okei. Moro! Moro! Tää on pikainen mainoskatko. Ja katso tämä, jos haluat, että nämä videot jatkuu. Tää oli uhkaus. Tämänkin videon mahdollistaa Car Vertical. Ja se on tuosta meidän video alapuolelta linkki, jolla saat 10% alennusta. Löydät sillä autosta huomattavan määrän tietoa rekkarin numerolla. Onko se varastettu, onko se uitettu, tuotu, kilometrin määrä, lukema, onko pyöritelty kilometriä, ajettu pakilla 100 tonnia. Jos se on ollut kolarissa, niin mahdollisesti löytyy kuvat kolarin jäljiltä. Täällä on paljon tietoa. Linkki tuossa video alla. Klikkaa sinne ja tsekkaa, jos olet ostamassa autoa. Niin ehkä ei tarvitse tehdä turhaa reissua, jos se on paska. Thanks. Thanks. Päästään lehteen, kun tuosta nykästään tuo. Ei se mahu tuolta. Ei saakeli. Ei mahu. Miten? Ei puhettakaan. Mulla on puomi vielä jäänyt ylös. No vähän lensi läpi. No joo, mä en tiedä. Kyllä varmaan kiinnostaa vähän, että miten kurottajat on liikkeellä ja... Niin. Ja multahan saa tosiaan saa kurmoottajia työmaille. Toinen juttu, minkä takia ollaan menossa Kalajoelle. Vai olisikohan se Prior 1? En mä tiedä. En tiedä. Kilpuri Takkusen Pyrylle PT Racing ja Turbotekniikka Helsingissä. Teen meille vähän laskelmia ja sieltä tuli sitten Holsetin ahtimet, 2 ahdinta ja Kansi kävi myös Turbotekniikalla, teki siihen taikoja. Nokaakseli kävi Saxmannilla, Camshaft Worksillä. Oh. Ja siinä on tehty laskelmia ensimmäisen kerran ikinä. Okei. Ja sanotaan näin, että vaikuttaa aika mielenkiintoiselta. Ei se niin tosiaan kerrankin on jotakin laskelmia tehty. Joo. Että mikä voi olla mahdollista ja mikä ei. Joo. Se mitä tähän asti ollaan tehty, niin ei olisi pitänyt olla mahdollista. Joo. Siinä ollaan niinkö... No, mutta mä käyn liruuttaa vähän moottoripolttoöljyä tänne. Joo. No tää ei oo mun auto, niin ihan sama mitä sinne laittaa Okei. tankkiin. Okei.
Ei oo mun päävaiva. Joo. Joo, oli muuten vähän paska kellonaika No, kurvata tähän. kuin? 15.45. Me ei olla ainoita tuossa tienkäyttäjiä tähän aikaan. No en mä tiedä. Onhan sä painoja massaat sä vehkeäsit. Niin, että antaa mennä. Väliin vaan. No, mitä Silmät kiinni. Joo. Tahallaan ei alle ajaa. Ei. Mitä tässä kesäsyksyn mittaan, niin meillä on ollut meneillään. En mä tiedä. Joku voisi sanoa, En mä ainakaan tehnyt mitään. joku voisi sanoa, Mun mielestä joku muut on kyllä tehnyt. Kehitystyötä on ollut aika paljon, huomattavat määrät. Joo. Että on Mersun viritysosia kehitetty. Kaikkiahan se on suunniteltu ja no, meille tuli semmonen Lasse-poika töihin. Se on, Onko sä aikaisemmin tuntenut? joo, se on 12-vuotiaana käynyt mun kyytseen kahden. Joo, kyllä. Oli silloin kovin kiinnostunut. Olisikohan silloin arvannut, että mä menen joskus tuohon rallitiimihin töihin. Joo. Niin, se tuli vain töihin meille. Joo. Lasse tekee ohjelmia kanssa. Kyllä. Milloin meillä vähän vois sanoa, että tiimin sisällä vaihtui vähän porukkaakin. Kyllä siinä kaiken näköistä sattuu ja tapahtuu. Joku vois sanoa, että oli vähän draamaa päällä. No, eräänlaista, mitä se sanois, salattuja elämiä vai kauniita ja rohkeita vai mitä siinä oli menossa. Siinäkään ei kaikki selvisi hengissä. No, niin, but did you die? Ollutta ja mennyttä. Joo. Ei mitään. Ja kokeillaan jatkaa näin tästä eteenpäin. Et se on häjään päivää ja Ohjelma se Hyvä näin. vaihtui tietenkin. kyllä, Joo. siinä on Jarin ohjelmilla mentiin mihin asti? Venetsia, Seinäjoki, mitä se oli ylä sinne. Joo. Ja Venetsiassa oli sitten Lassen Lassen Totta. purkki, joo. Ja, purkki. joo. Ja ei voi kyllä Lassen tietotaitoa paljon enää sen jälkeen kyseenalaistaa, että on kyllä perillä asioista ja siinä on tosiaan useampi seppä on myöskin siinä. Hyvösen Robertti, Luomala Joni, en mä edes muista kaikkien nimiä. Mä en siis sanoa, että parempi, ettei mainitti kenenkään nimiä, kun ei muista kaikkien nimiä. Joo. Mut siinä tosiaan joo, siinä on useampi seppä. Joo, meiltähän saa itse asiassa Flexin Slavea esimerkiksi. Miten semmonen ilmaantui sitten meille? Semmonen. Sehän tuli tietenkin monien mutkien kautta, että punnittiin, että mikä on se paras laite, millä tehdään ohjelmia. Joo. Ja laitetaan ohjelmia ja jne. Ja me päädyttiin Flexiin. Sanotaan, että Lasse olisi huomattavasti parempi tästä kertoa kuin minä. Joo. Siellä on, täältä löytyy esimerkiksi Flex tuolta. Mikä paikka se No, on? hyvä ystävämme Toni Ojatalo. Joo, kyllä. Se oli siellä akkunan takana, kahteli, vilikutteli. Olisikohan niitä sä sen tiedät paremmin, 4 paikassa ja ehkä. Joo. Ja nyt on menossa ehkä useampaankin paikkaan tai on kiinnostusta huomattavasti. Ja No miten jos omistaa korjaamon ja haluaisi ruveta tekemään? no pitää ottaa yhteen meihin. Ja onko se niin? No kyllä se näin vaan menee, niin yksinkertaisuus on. Joo. Herra Pakeen kanssa. Joo. Herra Pakeen kanssa niin mä ajattelin, no miten jos mulla on 350 000, tai siis jos mulla olisi, siis tää on tämmönen täysin hypoteettinen homma. Jos mulla olisi vaikka 350 000 ajettu tosi hyvin varusteltu uudella ahtimella oleva Skoda Super B, Joo. hypoteettinen juttu, että ottais semmosen vaihosa. Joo. Siis eihän nyt autoliike monikaan ota vaihossa semmoista. Ja sanoin, että totta kai, tänne näin, ottavat, kyllä.
Sehän on mukava, Se on tossa jos juttu. semmosesta pitää päästä eroon. Hän kertoi just jutuun, kun asiakas oli halunnut antaa, oliko 850 Volvo vaihosa, joka ei lähtenyt edes käyntiin. Joo. Niin kyllä ne otti sen vaihossa. Hyvittikin sitten jopa rahaa. Ja kävivät noutamassa hinurilla pois sen sieltä pihalta. Se oli asiakkaalle iso juttu, että se sai sen pois. Niin, kerta. Joo, kyllä mäkin laitan kohta uuden auton. Mä oon niin kauan tupakoimatta, että mulla on paalua ihan sikana. Mulla on niinku painetta tilille. Luuleeko sä, että me kuullaan koskaan loppua siitä? Tupakin poltosta? Niin, että sä oot lopettanut. Ei. Vaihdettiin ajoneuvo. Onko pake alla? Oh, Tää on nimetty pakeksi. On. Tää autokin. kyllä. Pakerinteri. AdBlueta meillä ei oo. Ei niinku tippaakaan. En minä. Terve. Halo? Pitääkö sun vanahapajaa? Joo. Otetaan se tähän likaiselle puolelle niin sanotusti. Liikkuuko se ajamalla vai lykkäämällä? Lykkäämällä. Sä haluat sen keulaalla tänne. No keula, eikö tähän? Joo. Kyllä siitä taittuu. Siellä on muutama jigi. Yhtä monta eri mallia löytyy. Joo. Entä vuosien aikana aika monta tullut tehtyä? Onko ikään laskenut paljonko tehnyt sarjaa? Ei. Nyt on Pitää vaikea. varmaan joskus ruveta merkkaamaan ylös. Ois aika monta sulukaa kyllä hatussa. Ois. Pakosarjoja. Pakosarjoja. No miten se nyt ottaa? Eli voisiko joku vähän avata nyt, jos joku ei tiedä, että miksi nuo on tuossa kaksahdinta ja... Kato, eihän se porukka tiedä mistään mitään. Eihän ne oo linnusperäiset Ei. kärpäsenä katossa. Siinä, joo. 2 ahdinta. Joo. Joo. Siinäpä se. Pyry loihtii sinne pakosarjan nyt ja Patosarja. patosarja ja vetoja vaan. Nehän tulee eikä peräkkäin nuo. Onko mitään visioita? No ei vielä tässä. Pyöritellään ja suunnitellaan ja kahtua sitten. Putki koko, sisäkoko oltava 4-5. Joo. Pakosarja tehtävä pulssisarjana, mutta mahdollisimman lyhyt. Eli putket on tultava saman mittaisina kollektorille. No mitä tuolla tekee? Sillä ohitetaan tuota pienempää turkua. Niin sitten kun on jenkaa ja painetta siellä, niin sitten se saa mennä suoraan tuonne. Mitä muita? Näytetään tää tähän ja me tullaan huomenna hakemaan. Ei aivan huono. Niin, sitä joutuu vähän kokeilla kuitenkin. Pikkusen sinne joutuu. Tällä ei oo vettä. Kukaan on laskenut pois. Lampualla Peltolan Teemu Ai jaa. kaasun pohjoissa. Kaasu pois on laskinut ylös. Super! HX40. Onko se unelmaturbo? On se joka 606 Kaiffarin unelma-ahdin. Onko? On, Onhan se mahtava. on se hieno ahdin. Ja sitten tuo oli muistaakseni, olisiko se 551. 551. Joo, Mutta eikö meillä oo semmonen? on, mutta se on jotain aivan muuta. Voisikohan täällä joku H, en tiedä. Saahan se tietysti tulla jonkun verrankin ylös tuo iso ahdin. Niin saa tulla, ei se ole mikään ongelma. Niin. No sitten se olisi ongelmasta, jos konepelti saittanut päälle. Niin se on niin mahdoton möykky. Ei tuota niin oikein. Ei tämä ole. Tietenkin mahdollisimman alas, mutta Niin, tietysti joo. Ja sitten lähtee pakoputki kanssa sitten semmonen vain. ei tämä samahan lähtee ylös. Tai en minä tiedä, kuin räyhäävä peli tästä tulee, että voiko se viedä taakse asti. Mutta ainakin täällä on pölyimuri kuulunut, kun se vietiin taakse. Niin Nyt joo. tulee yhdellä ahtimella. Vähän aivan karmaisevan Mutta sehän vaimentaa vain enemmän sitä ääntä, kun on 2. Niin joo. Mutta se on entistä hiljaisempi. Eikä siinä muuta kuin se, että jossakin rajoilla on vain ne melumittaukset. Teidän laittaa ristipultti tuonne, että se lennää se siipi sieltä.
Traktoreihinkin laitetaan aina. No olettaisin, että moottorista tulee niin paljon hengittävämpi. Ja lisätään taakse niin paljon jäähytystä, että se riittää. Niin, että se oli takanakin onnikin syydä. Joo, on. Kyllä mä siitä lähtisin, että me tämä taistellaan keinolla millä hyvää Niin, pois. hänhän saa jostakin Kaaniasta syylärin tähän taakse. Niin ja paremmat flektit. Kyllä. Sekin. Sitten olisi varmaan jonkun verran hyvä, kun saisi poikkituen tuohon eteen palkkien väliin. Joo, se on vähän tämmönen mallia heiluvana. Näin jää se notkuu siihen. Monestihan tässä on näiden välissä, mutta se ahin tulee kyllä varmaan taas eteen, että se on parempi tehdä jonnekin tänne. Niin onhan se saatava isompi syylläri, jos se, tai saadaan niitä syylläreitä, eikä se nyt siitä jäkkiä. Sitten vain paremmat flektit. Onko se niinku päämäärä? Laittaa 2 holsettia. Niin. Elämän tarkoitus. Niin sitten voi sanoa, että on 2 holsettia. Joo. Se on niinku tärkein. Kyllä. Okei. Umpiot varmaan lähtee pois, mä luulen. Filttereitä ajateltuna. Niin joo. Sitä mä mietin, että pitääkö tähän hitsata tähän naamaan V-panta. Mutta sitten jos joutuu vaihtamaan turboa, niin se joutuu aina hitsaamaan se V-panna uudestaan. Mutta ei kai nämä rikki mene. Pyrylläkinhän on vähän niinku tämmönen vehe. Joo. Niinku motori ja 2 ahdinta ja käsittääkseni. Kyllä se nyt kaikissa pitää 2 turboa. Niin. Pyryn pyhä puoli. Niin, tää oli siis nyt likainen puoli. Joo. Niin. Sitten oli tämmönen, kun jo keväällä vuotahan tuo kannen tiivisteen, mä ajattelin, että mä korjaan sen. Onko tää sun matikka? Oh. Joo, uusi lakko. Jumalan moottori. Ei. Ja siellä just tätä vaivaa, että saa kannen tiivistää vaivaa. Eikö tuonne pitää laittaa CD? No pitää, se olisi aikaa. No katsotaan tuonne pelliä. Sulla on hirveästi kiinni. No, arvoiset katsojat, että tämä niistä mikä tuolla alla on. She's good as good can be. 13 vuonna mä oon ostanut. Siitä on se on niin. She makes me feel so young. Se on alakuperäinen. Hei hei!